Lennä vaikka sitä yli. Sinne toiselle puolelle noin. Meneekö mä tuonne sisällekin? Voit se sisällekin mennä. Joo, mä menen. Näytä vähän alaspäin. Joo. Mene sinne sisään. Käy vaikka siellä alakerrassa. Ruokavarasto. Tonne vielä pöytä ja tuolit sinne. No niin. Edes yläkerraa käymään. No niin, se luuranko se ei ole syönyt ainakaan varastosta, kun se on niin laiha. Siellä on parveke, juu. Täällä on jotain. Täällä on nakkikioski. Juu. No se on oikeasti toi paaritiski, mutta sitten päästään tänne yläkertaan. Vähän se vielä sisustusta kaipaa, mutta kyllä se siitä.